Sytytä tupakaan. Joo. Mikä? Kaverielokuva. Sitten Bromance vai? Meillä! Body flip. Meillä! Mä tiedän. No on se nyt helpompi kuin ympäristöelokuva. Niin. On. Pakolliset elementit. Tahra. Onnistuu. Roolihahmo Tesla. Peluri. Onnistuu. Lisäelementti. Puhkeaminen lauluun kautta tanssiin. Silppo yhdellä parilaiselle ryhmälle tuli homoeroottinen musiikki. Mä liittyis sinne nopea. Visuaalinen elementti. Ai se tahdo vai? Joo. Sen pitää olla jotenkin semmonen niinku symboloiva jotain kohtaan, jotta siitä tulee joku siisti, ettei se vaan oo jossain. Ei. Okei. No mieti, jos me käytetään sitä kapaa. Olen nähnyt. Mä mietin jotain sen tapaa. No näytä Se alkaisi niinku lopusta ja menisi niinku alkuun. Ei Joku jaksa tämmönen. mitään eeppistä. Ei se ole eeppinen. Mulla menee heti into, jos se on jotenkin tommasta. Mut näytä nyt se, jos noin haluat. Miettii sitä. Niin, siis... Niin mitä sä Ei sanot? Iiro nähnyt tommoista. Joo, Niin siis voidaan me takaperin. hyödyntää sitä kapaa. No, jos ne lähtee pyjamabileisiin, tai joko se on pelkät pyjamabileet, tai sit se on pyjamabileet ja sit ne lähtee kapaan. Tai sit Niin se se, on mä ajattelin, kapa. että se voisi olla se yksi tehtävä. Niin kuin esimerkiksi just sille koulukiusatulle. Se koulukiusattu oli vaan semmoinen yksi niin kuin hahmo. Että se ei välttämättä, se voisi olla just se päähenkilö. Että ne haluaa tehdä sille niin kuin todella pahoja tehtäviä ja yrittää just sitä, niin kuin sit se yksi olisi niin kuin se hänen ystävänsä tavallaan. Vaikka sekään ei niin kuin tunnusta olevansa, mutta sitten loppujen lopuksi sillä olisi kuitenkin se yksi ystävä. Ja sitten kuitenkin siltä tulisi joku tehtävä, että sen pitää nyt just baarissa tehdä jotain. Sillä pärjättäisiin niinku just se, että sitä ei tarvitsisi tumpata täyteen porukkaa sitä baaria, jos ei se onnistu, koska voidaan kuvata vaan se joku yksi kohtaus esimerkiksi. Mut miten se puhkeaminen laulu? Tanssi. No, jos on se, mitä se pitää tehdä siellä. Hei, miksi sä kuuntelet tätä? Hei, Kato vaan meidän musiikkeja. Hei, ne on joku semmonen Minä. ryhmä. Minä. Joku tanssiryhmä tai joku vastaava. Minä. Ai siis ne muut tytöt. Ne kaikki. Joo, paitsi Mut sit paitsi ei kun se on siinä mukana, mut ne ei niinku tavallaan välitä siitä. Niin! Hei, niillä voi olla joku joukkue. Niinku tämmönen. Niin, sitä just. True, that's Meidän paidat päällä. Joo. Ei ne välttämättä. Jaa. Alushousuja myös. Alushousuja myös. Ei pelkästään Puhtaita mieluiten. Joo, ja rintsikat mieluiten kanssa. Silleen samaa sarjaa. Juu ei. Eikö niin? Pitäisikö sillä olla joku semmoset mummikset päällä? Semmoset... No ei! Siitä lähtee makuun. Niin, mut... Ei, No tanssijoita. mut se on... Korset. No joka tapauksessa tuo jotain mukaan. Tuo vaatekaappi niinku AB toi. Ei vitsi, mä menen sinne. Meillä sulla on menkat. Hyvä on, että sä hoidit nyt pois alta, ei täytyy itse sanoa mitään. No mut nyt keskitytään taas hetkeksi. Pitää vaan. ATK-insinööri tässä auttamassa. Onneksi teillä on tämmönen. Onneksi Ei on. olisi muuta tästäkään tullut mitään. Muste haisee niin hyvää. Tarvii sun vaihtaa jotain vaatteita. AB käski mua ottaa mukaan pyjama ja kaparat Ihana, vaatteet. kun sä puhut tällainen porilaisittain. Mut toi... Ei varmaan Meillä on vielä. mikään puvustaja. Ei nyt varmaan vielä. Meillä ei oo puhua. Pitäisikö oikein munkin toi... Vitsi, kun sun pitäisi olla joku semmoset Julia vaatteet. Iiro voisi olla puhua. Janne! You know. Mut nyt on vittuilla. Ei. Se oli suora kehotus. Menkää tytöt nyt ihmeessä istumaan ihan, ettette nyt seiso siinä. Nyt ei se lähde.
Tää on pitkä suona. Äänitys on valmis. Ääni voi lähteä. Niin. Olisiko Gugast? Kuka? Gugast.